Sitten tuo. Pitkäksi on tätä silittää tai jotain. Suoristusrauta. Parempi. Yes, boy. No siinä on tuo ehkä oksan kanssa. Tämä on semmoinen silmukka tehty. Ripustussilmukka.
jossain, tai kyllä. Ei kuttua mitään. Okei. Okay. Onhan mulla tuon veristä lankaa. Jep. Tämä menee ehkä läpi näistä. Joo.
Tonne laittaa vielä. Yksi. No niin, laitu. Miss.